ensimmäinen päivä Zigettiä takana päin. Eli Budapestissa ollaan festareilla. Aika paljon ollaan opittu. Täällä ollaan kuultu bändejä, joista ei pidetty, kuultu bändejä, joista me kaikki pidimme. Olemme nähneet, sanoisiko, paikallista muotia ja todistaneet paikallisia tapoja. Katsotaan, mitä kaikkea ollaan saatu kokea. Mä tulin tänne maahan, niin mä luulin, että täällä olisi niinku kaikilla viikset Unkarissa. Ihan silleen niinku isot kunnon viikset, ei mitään hipsteriviiksejä, ei mitään plain mustache, no bullshit. Ei täällä juuri kellään oo. Sitten yhdessä ostoskeskuksessa niin oli pari romania silleen. Isot viikset, niinku kurvikkaat, kauniit, muhkeat viikset. Se tuntui, että ne naureskeli mulle ja mun pienille viiksille ja mä olin vaan silleen, että vähin äänin silleen, että nyt on parempi vaan poistua ja myöntää tappia.